Tässä meillä on Panu Aaltion sävellys viime vuonna ilmestyneeseen dokumenttielokuvaan Järven tarina. Tämä on ruotsalaisen Moviescore-median tuotos, joka on julkaissut monta muutakin Aaltion levyä. Tässä levyllä on 22 kappaletta ja tämä kestää 63 minuuttia. Tätä musiikkia voisi parhaiten kuvailla sanoilla leikkisä, harras ja raikas. Ja tämä musiikki on nyt siinä mielessä ajankohtainen, että Aaltio voitti tällä skorella ansaitusti jo toistamiseen arvostetun kansainvälisen elokuvamusiikkikriitikoiden palkinnon parhaan dokumenttimusiikin kategoriassa. Ja myös ensimmäinen Jussi Pysti tuli tästä elokuvasta. Musiikki on itse asiassa esitetty verrattain pienellä kokoonpanolla, vain 25 soittajaa, mutta se ei toki tarkoita mitenkään sille, että musa olisi jotenkin lattea tai onttoa päinvastoin. Oma suosikkikappale tältä levyltä on levyn päättävä kappale numero 22, The Water Cycle, joka itse asiassa soi myös elokuvan trailerissa. Ja kansi vihosta hieman, eli täältä löytyy hieno kuutinkuva tästä kannesta, ja täältä sisältä löytyy sitten pieni teksti itse elokuvasta, ja sitten pieni esittely myös säveltäjästä, ja nämä on kaikki englanniksi. Ja sitten on hieman pidempi, pidempi teksti on sitten itse musiikista. Täällä on kertomus, mitenkä musiikki on syntynyt, ja täällä on jotain Panun omiakin kommentteja musiikista, ja hyvin mielenkiintoista luettavaa. Ja mulla on itsellä muutamia Moviescore-median julkaisuja, ja tää on aika lailla samanlaista laatutyötä, niin kuin kaikki muutkin levyt tähän asti, ja mulla on tässä nyt levyn fyysinen versio, mutta tää on valitettavasti jo myyty loppuun. Mutta tätä saa kuitenkin hankkia vielä nykyaikaisesti maksullisena latauksena, että ainakin Amazonista taitaa löytyä. Ja Moviescore-median omilta sivuilta voi käydä katsomassa. Että suosittelen.